Tähti taivas. Nyt. Oikein hyvää huhtikuuta ja tervetuloa taas taivaan ilmiöiden pariin. Tämä on Ursan Tähti nyt podcast, jossa liikumme sfääreissä aiheenamme kaikki alkavan kuukauden taivaan ilmiöt. Asiantuntijana toimii professori Emeritus Markku Poutanen. Äänikäsittelyn on tehnyt audiotohtori Tomi Taskinen ja minä olen Ursan tiedottaja Anne Liljeström. Se on jotenkin aina ihmeellistä, miten tämä aika rientää, että ollaan niin kuin huhtikuussa ja tämä on taas tältä havaintokaudelta viimeinen meidän kuukausi katsaus, koska niin ne yöt vaan rupeaa vaalenemaan. Ää, Markku, mitä sä sanoisit, jos sun pitäisi luonnehtia huhtikuuta tälleen näin niin kuin kuukautena taivaan ilmiöiden kannalta, jos mennään kohta niihin tarkemmin, mutta millainen on niin kuin huhtikuu? kyllä se tietysti ihan ensimmäisenä tulee tämä, että vaalenevat yöt. Yhä lyhyempi ja lyhyempi on tämä hämärän ja pimeän aika siellä keskellä yötä ja Pohjois-Suomessa sitten katoaa kohta kokonaan. Kesäaika tulee, jolloin sitten nämä vähäisetkin pimeät ne siirtyy yhä myöhäisempään kellon aikaan. Ja kun tähtiä näkyy yhä vähemmän ja vähemmän, niin ehkä nämä ilmakehän ilmiöt, esimerkiksi halot, korostuu sitten tässä huhtikuussa. Että Nämä nyt ensimmäisenä tulee tämän huhtikuun asioista mieleen. Me myöskin, paitsi että tässä ollaan aivan kohta, eletään huhtikuutta, niin me elämme myöskin karkausvuotta. Eli vuosi on päivän, kalenterivuosi on päivän pidempiä ja, ja meillä oli helmikuussa 29 päivää. Ja me saatiin vähän kuuntelijapalautetta, joka, jossa toivottiin, että me oltaisiin jotenkin käsitelty tätä karkausvuotta – vähän tarkemmin ja siinä sitten itsekin mietin, että no miksi näin ei tehty ja siinä sitten tuli jotenkin mieleen, että on ehkä kuitenkin aika pitkälti tämmöinen meidän ihmiskunnan ajanlaskuun liittyvä kommervenkki eikä niinkään ehkä tällaiseen niin kuin tähtitaivaan liikkeeseen tai, tai maan liikkeeseen avaruudessa ja maan planeetta luonteeseen liittyvä asia, mutta mitä sä sanoisit? Miten, miten sä katselet karkausvuotta? No tietysti tähtitieteellisiä havaintoja siinä tarvitaan, että saadaan tämä määritettyä vuoden pituus ja auringon näkyminen ja niin edelleen, mutta ei se oikeastaan muuta tämmöistä tähtitieteellistä ja tämmöistä tähtiharrastuksen merkitystä tällä karkausvuodella ole. Ja tämä karkausvuosi tietysti liittyy siihen, että vuoden pituus se on noin 365 ja 1/4 vuorokautta. Ja jos joka vuodessa olisi tasan tämä 365 vuorokautta, niin kalenteri olisi tuossa runsaassa sadassa vuodessa ja kuukauden väärässä ajassa. Ja sen takia joka neljäs vuosi sitten lisätään tämä yksi ylimääräinen päivä, että saadaan tämä kalenteri pidettyä sitten kurissa näiden vuoden aikojen suhteen. Mutta aivan tarkka tietysti että ylimäärä yksi neljäsosa päivää ei ole, joten tähän sääntöön joudutaan tekemään ne poikkeukset. Eli ne vuodet, jotka on jaollisia sadalla, eivät ole karkausvuosia, esimerkiksi 1900 ja 2100. Ja sitten poikkeuksen poikkeuksena neljällä sadalla oliset vuodet, siis vuosi 2000, oli kuitenkin karkausvuosi. Ja tällaisella ajalaskulla me saadaan kalenteri yhtä pitäväksi todellisen vuoden pituuden kanssa noin päivän tarkkuudella aina 3000 vuoden päähän, että tämmöinen tarina tästä jossain vaiheessa karkauspäivä oli muistaakseni 21. päivä helmikuuta ja nyt se on vasta siirretty 28. päivään ja se oli kuitenkin aika pitkään käytössä jonnekin vuoteen 96, jos mä nyt muistan oikein, niin Tästä kanssa oli kysyttiin, että miksi ihmeessä, että sehän on ihan älytöntä, että se on keskellä kuukautta ja sen takia se varmaan onkin siirretty nykyään sinne kuun loppuun sitten, mutta Kuinka kauas historiaan tarvii mennä, että päästään tällaisien merkillisten tapojen juurille? Kyllä, me varmaan niin kuuluisiin muinaisiin roomalaisiin joudutaan menemään tässäkin. Ja tämähän oli ihan vaan tavallaan sopimuskysymys. Sopimus Taitaa taisi olla niin, että Suomessa ja Ruotsissa nämä pidettiin aika kauan, että se, se 24. päivä, kun se nyt oli tämä niin sanottu virallinen karkauspäivä. Sinällähän sillä ei ole mitään merkitystä, koska joka tapauksessa tämä helmikuun pituus oli se 29 vuorokautta, niin se on vaan, no oikeastaan ehkä kaikkein tyytyväisimpiä varmaan oli matit, joka nimipäivä ei sitten siinä pomppinut karkausvuodessa aina toiseen aikaan ja tämä muutos sitten kun tehtiin, ei siinä oikeastaan mitään muuta eroa ollut, kun me ruvettiin vain kutsumaan sitten karkauspäiväksistä helmikuun viimeistä päivää eikä sitä aikaisempaa. Eli ei tää sillä, sillä tavalla te ei vaikuttanut tähän kalenterin piton. Tämä oli ihan vain tämmöinen nimityskysymys sitten jostain syystä. Hyvä. Mennään hei katsomaan nyt sitten näitä taivaan, taivaan kohteita tässä. Ja kuten tässä jo todettiinkin, että yöt lyhenee valoisa aika lisääntyy siinä määrin, että meidänkin pitää taas ottaa breikkiä tämän podcastin teon kanssa, mutta katsotaan vähän nyt ensin auringon kannalta tätä, tätä, kuukautta, eli aurinko sitten no, näkyy aina vaan enemmän, mitä pohjoisemmaksi mennään, eikö niin? Kyllä, tässähän juuri oli kevätpäivän tasaus 20. päivä maaliskuuta ja siitä sitten aurinko kipuaa yhä korkeammalle ja korkeammalle tänne pohjoiselle taivaan pallolle ja taivaan kannelle. Ja tosiaan kesän mennessä sitten on, näkyy komeasti ja korkealla ja yhä paremmin ja paremmin tästä tietysti huhtikuun aikanakin aurinko on näkyvissä. Ja kyllähän sitä aurinkoa kannattaa sitten, jos ei suoraan katsoa ja tarkkailla, niin ainakin nauttia siitä. Tässä on tosiaan, jos sitä haluaa ajatella silleen, että Silloin kevätpäivän tasauksen aikaan, niin kuten sanotaan, että päivä ja yö ovat koko maapallolla suunnilleen yhtä pitkät. Voi ajatella, että se aurinko porottaa ikään kuin suoraan kohti kylkeä, eli päivän tasajalle, niin kuin se tietysti on siinä tehnytkin. Ja tätä ennen, meillä jos katsotaan että täällä, kun me pohjoisen pallonpuoliskon asukkeja olemme, niin sitä ennen... Pohjois-Suomessa on ollut hyvinkin pimeätä ja siellä on ollut kaamosta ja kaikkia keskellä talvea, mutta nyt se ikään kuin maapallo alkaa taas kääntyä sillä lailla, että se pohjoisnavan seutu aina vaan katsoo enemmän kohti aurinkoa ja näin ollen sitten pohjoisessa mennään kohti sitten näitä yöttömiä öitä, koska sinne aina vaan porottaa enemmän se verrattuna taas meihin etelän asukkeihin. Mä ajattelin vinkata tällaiseen, että kuten tässä nyt on pidempiaikaiset kuulijat saaneetkin jo selville, niin tosiaan me eletään tällä hetkellä auringon magneettisen aktiivisuussyklin huippuaikaa, joka liittyy sitten myöskin revontuliin. Mutta jos nyt haluaa seurata, mitä siellä meidän päivätahden tähden pinnalla tapahtuu, niin hyvä lähde tähän on esimerkiksi tämmöinen sivusto kuin spaceweather.com, eli spaceweather.com. .com, avaruussää. Ja siellä, kun me sinne sivustolle menee, niin siellä sivun vasemmassa laidassa, niin sieltä löytyy aina tämmöinen hyvin tuore kuva auringon pinnasta. Ja sitten siellä voi ihmetellä näitä auringonpilkkualueiden kehittymistä. Ja kun aurinko pyörii, niin pikkuhiljaa sieltä päivästä toiseen ne pilkut liikkuu näissä kuvissa sitten oikeaa reunaa kohti. Eli jos haluaa aurinkoa sitä kautta vähän seurailla, siellä on ollut kovasti menoja ja meininkiä tässä viime kuukausina. Mutta sitten tässä, jos erityisesti jos seuraa yhtään amerikkalaista ää, tiedotusta, niin on, ei ole voinut välttyä siltä, että siellä odotellaan kovasti tällaista täydellistä auringon pimennystä. Tiedetään, että sinne on suomalaisiakin taas lähdössä seuraamaan sitä täydellistä pimennystä, mutta tämähän ei näy Suomessa, eikö näin ole? Joo, ei se näy, kun kapealla vyöhykkeellä, mikä tulee sieltä Tyyneltä mereltä, kulkee lounaasta koilliseen Meksikon poikki ja jostain Yhdysvaltain, Teksasin kohdalta tulee sitten sinne Yhdysvaltain puolelle ja sieltä sitten jatkaa kohti Kanadan itäosia. Ja kyllä siellä varmasti aika monen härdelli tuossa kahdeksas päivä on, kun tämä pimennys silloin alkuiltapäivästä tapahtuu, että eiköhän siellä kansaa ole liikkeellä. Sitten itse asiassa ensi vuonna Vuonna 2025 ei ole yhtään täydellistä pimenystä maapallolla. Ja sitten se seuraava, joka näkyy, ja itse asiassa se on meille sitten jo vähän helpompi, niin elokuussa 2026 Islannin poikki menee täydellisen pimennyksen vyöhykkeen. Se taitaa se osittain pimennys, taitaa se nippa-nappa näkyä läntisemmässä Suomessa. Täytyy katsoa tarkemmin mutta että joudutaan odottamaan sinne vuoteen 2026. Ja voi olla, että silloin kannattaa lähteä Islantiin. Jos joskus, niin silloin. Hyvä. Mutta tosiaan tähän liittyy tietysti sitten myöskin kuun liikkeet, kun puhutaan pimennyksistä, niin aina siellä on kuu ja aurinko yhteispelissä maapallon kanssa ja ollaan jonkinlaisilla linjoilla. Mutta ennen kuin mennään nyt kuuhun ja siihen mennään aivan kohta, niin puhutaan nyt vielä ihan tästä nyt sitten tähtitaivaasta huhtikuussa, eli joudutaan vähän niin kuin jättämään sillä nyt tässä jäähyväisiä taas hetkeksi, mutta että mikä se meininki on siellä nyt tässä ennen kesän, kesän valoisia öitä, että mitä siellä tähtitaivaalla tapahtuu? Tämä on oikeastaan voisi sanoa, aika erikoisessa asennossa näin suomalaisittain ajateltuna, koska nyt nimenomaan tämä, nämä huhtikuun viimeiset pimeät yöt, niin se tähtitaivas on semmoisessa asennossa, jossa se sitten näkyisi kesällä paremmin. Ja kesällä on niin meistä me nähdä. Ja sitten kun taas syksy tulee, niin se on jo kääntynyt sinne syksyiseen asentoon. Ja sen takia nämä näyttää nämä monet tutut tähtikuviot olevan vähän omituisessa asennossa tai omituisessa paikassa. Esimerkiksi Otava. Sehän syksyllä totutaan, että se näkee siellä, näkyy siellä jossain e, matalammalla vähän pohjoisen suunnalla. Mutta nyt se on tuolla puolen yön aikoihin, niin se on ihan suoraan pään päällä. Vaatii vähän notketa niskaa katsoa, mutta siellä se on. Ja sitten vielä etelässä näkyy, että leijona on täällä, kevään tähtikuvioita. Kaksoset, ajomies, ne alkaa painua tuonne lännen suuntaan, kun yö sinne pimeenä ja etenee. Ja sitten sieltä idästä rupeaa tulemaan karhuvartija, harkturus neitsyt on tuolla matalalla etelässä. Nämä on tämmöisiä tyypillisiä, voisi sanoa loppukevään tähtikuvioita, jotka sieltä idästä alkaa näkyä. Ja niin, mä oon tässä joka vuosi varmaan suunnilleen tähän aikaan kertonut tämän tarinan akateemikko Yrjö Väisälästä, joka kertoo, että kun tuolla etelässä matalalla näkyy tämä himmeä korpin tähdistö, että kun korpin jalat näkyy, niin on hyvä havaintosää. Mutta mä ajattelen, että tänä vuonna mä en kerrokaan tätä tarinaa. Luojan kiitos, säästyimme siltä. Korpin tähdistö ei ole kauhean kirkas, että sitä... Kyllä saa sieltä tiirailla jonkun tähtikartan avulla melkeinpä. Kyllä, kyllä. Jos, siellä on tosin jos. sitten, jos harrastaa tähtivalokuvausta tai jotain muuta, siellä on valtavan paljon mielenkiintoisia kohteita sitten tuolla neitsyön suunnalla, ja näitä galaksijoukkoja ja muita, että niitä kannattaa sitten kyllä katsoa, jos niin pitkälle, tätä harrastusta on edennyt. On pakko sanoa kyllä joo, että tuo puolen yön taivas on jotenkin hyvin, hyvin erikoislaatuinen, että ei, ei ton tyyppistä taivasta juuri meillä näe. Että kyllä kannattaa, jos vaan toivotaan, tässä on ollut aika pilvistä tämä alkuvuosi, että jospa havaintokelit vähän hellittäisivät, sitä tietysti toivotaan kaikkien näiden muidenkin taivaan ilmiöiden osalta. Jos tuota, vielä tuohon kuuhun palataan sillä tavalla, että nyt jos katsoo, miten nämä kuun vaiheet menee, niin nimenomaan nyt tässä huhtikuun toisella viikolla, eli, eli sanotaan, tai sanotaan kuudennesta, viidennestä, kuudennesta päivästä tuonne e, seuraava viikon loppuun, ehkä 13 päivää, niin on uusi kuu ja sitten ne kapeat kuun siirpit siinä molemmin puolin, niin e, silloin on se kaikkein pimein ja viimeisin pimeä aika tässä tänä keväänä. Eli tosiaan tämä huhtikuun alkupuoli on juuri semmoinen, jolloin kannattaa sitten tätä tähtitaivasta katsella, koska sitten kun mennään sinne kuun puoliväliin, niin e, kuu alkaa valasta niin paljon että taivasta teistä sen jälkeen enää pimeää tukkana ennen kuin vasta sitten syksyllä. No niin, eli viimeisiä viedään. Heti tässä kuun alussa kannattaa olla skarppina sitten ja toivotaan tosiaan, että ei ole pilvistä. Mennään etsimään niitä vähän erikoisempia tähtikuvioita siellä, mutta nyt tosiaan on puhuttu jo vähän niin kuin pohjusta tätä kuujuttua tässä näin, niin jos mennään nyt kuuta katsomaan ja tässä sanottiin, että täydellinen auringonpimennys näkyy pohjois- ja väli-Amerikassa kahdeksaspäivä päivä huhtikuuta, niin sehän tarkoittaa sitä, että uuden kuun tosiaan täytyy olla kahdeksas päivä huhtikuuta, jossa kerran on siellä auringon suunnalla aurinkoa peittämässä. Ja tosiaan nyt sitten kapeista kuunsirpeistä, niin nyt olisi aika erinomainen tilaisuus bongata tosi kaponen kuunsirppi. Ensinnäkin tässä on yhdeksäs päivä, näkyisi ihan niin kuin vuorokauden vanha kuunsirppi ja samalla muuten Ramadan päättyy ja se liittyy siihen kuunsirppiin hyvinkin, niin katsotaan vielä toi seuraavan illan kymmenes, siellä on vähän muitakin juttuja silloin sen kuun vieressä, mutta ihan nyt tämmöinen vuorokauden vanha kuunsirppi 9.4., niin Voiko sen nähdä paljain silmin? Tarvitaanko kiikaria? Se on kuitenkin tosi, tosi kapea. Se on tosi kapea ja tosi lähellä aurinkoa ja siinä vaiheessa, kun aurinko laskee, niin kyllä se kuu on niin lähellä siellä taivaanrantaa, että sanotaan ainakaan tämmöisessä keskimääräisessä suomalaisessa, suomalaisessa olosuhteessa, niin kyllä sen näkeminen aika vaikeaa on ilman kiikaria. Ja tietysti jos on ihan todella joku extreme keli tai ollaan jossain vähän etelämpänä, niin se saattaa silloin onnistua, mutta kyllä se todella kapea on se vuorokauden, vuorokauden vanha kuun sirppi, että ei sieltä. sanotaan niin, että mieluummin etsi se kahden vuorokauden, vaan sekin nimittäin on vielä aika kapea. <coughs> Mietin sitä vaan, että näin keväällä niin nuoret hän on verraten korkealla taivaalla kuitenkin. No, tämä, on, tämä on oikeastaan se ainoa hetki Suomesta ajateltuna, jolloin se ihan oikeasti voisi kuvitella löytävänsä, että muihin vuoden aikoihin ne on, ne on hankalammin. Että kyllä tämä on nyt se, se, aika, jolloin nimenomaan sitä voi miettiä, että jos, jos se löytää. Et jos kaipaa haastetta, niin, niin tosiaan voi nyt sitten treenailla 9.4. sen kapeen kuunsirpin kanssa, mutta sitten vähän helpompaa on tosiaan seuraavana iltana, jolloin se on jo pari vuorokautta vanha ja siksi vähän jo pulleampi se sirppi, mutta siellä on sitten Jupiter ja Jupiter aivan siellä vieressä sitten puoli yhdeksän jälkeen, että sitten se ainakin löytyy sieltä, koska Jupiter on edelleen se iltataivaan kirkkain pistemäinen kohde. Kyllä ne ihan varmasti Jupiter on sen verran kirkas, että se kyllä löytyy, vaikka sekin nyt on siellä jo matalalla ja vähän vaalea taivas, mutta siellä ja oikeastaan tämä on siinä mielessä juuri tämä kymmenes päivä kannattaa nyt mainostaa ja mainita tässä ihan erityisesti, koska siinä on tämä kuunsirppi ja, ja Jupiter on siinä vieressä, mutta sen lisäksi sitten puhutaan varmaan kohta lisää tästä komeetta Pons Brooksista, joka sekin on siinä vieressä ja sitten vielä kaiken lisäksi se uranusplaneetta, joka on kyllä niin himmeä, että eihän sitä paljansilmin silmin näe, eikä oikeastaan kunnolla kiikarillakaan, mutta sekin on siinä. Ja katsoin tuossa äsken, että nämä kaikki on niin lähekkäin toisiaan siinä silloin kymmenes päivä, että jos on tämmöinen satamillinen teleobjektiivi kamerassa, niin ne kaikki mahtuu siihen yhteen näkökenttään. Tai kiikariin, yhtä lailla kiikarin näkökenttään. No siinä nyt olisi kyllä sitten hyvä, hyvä tärppi, jos tota noin löytyy kyseisenlainen teleobjektiivi tai jotain järeämpää, niin, niin siitä vaan sitten. Tosiaan viitattiin tähän komeetta 12P Pons Bruksiin, että tota, sitä on nyt tässä seurailtu sen kirkastumista pitkin, no alkukevättä ja viime syksyäkin ja, ja se on silleen sykäyksittäin tässä kirkastunut mutta nyt näyttää siltä, että ellei se jotain mahdotonta repäise ja siellä jotain murtumia tapahdu ja äkkikirkastumisia tapahdu, niin se ei kyllä sieltä suoranaisesti paljon silmin näkyväksi kyllä ylly, että eikö se ole suunnilleen, jos puhutaan näissä magnitudeissa, niin neljään ja puoleen magnitudiin se taitaa jäädä kirkkaimmillaankin. Joo, siinä ne ennusteet pyörii ja se on kohtuullisen hyvin nyt nämä viimeiset viikot ilmeisesti seurannut näitä kirkkausennusteita ja nythän se on lähinnä aurinkoa 21. huhtikuuta, että viimeiset hetket sille, jos se aikoo nyt poksahdella ja kirkastua siellä yllättäen, niin ei se enää sen jälkeen varmaan, kun se sitä alkaa etääntyä auringosta, niin sitten enää samanlaista tulee. Nyt se on tosiaan tämä huhtikuun loppupuolella lähinnä aurinkoa ja sitten lähinnä maata se on on tuolla kesäkuun alussa. Eli siinä mielessä tämä näkyminen ehkä vielä paranisi muuten, mutta kun se menee sitten taas täältä Suomesta katsottuna tuonne liian etelään, eli meistä ei enää nähdä sitten tässä huhtikuun jälkeen. Ja tämä on nyt oikeastaan tämä huhtikuun alkupuoli on se aika, jollo, jos sitä vielä halua yrittää katsoa. Ja kiikarillahan se kyllä varmasti löytyy, kun osa oikeaan kohtaan kiikarissa suunnata, niin se vielä näkyy tässä huhtikuun Noin puoleen välin saakka ehkä. No nyt mainitsit nämä maagiset sanat, eli jos vaan osaa kiikarinsa oikeaan kohtaan suunnata, no mistä, mistäs me nyt tiedetään, missä se Brook siellä nyt oikein menee? Se oli tietysti tämä kymmenes päivä on se hyvä, koska se on siinä niin lähellä Jupiteria, joska jos ajatellaan sitä suuntaa, niin Jupiterista vähän alas oikealle ja mahtuu hyvin kiikarin tai tosiaan tämän teleobjektiivin näkökenttään. Ja se, on, se lähestyy Jupiteria, eli tässä kuun alkupuolella niin se on vähän kauempana siellä ala oikealla. Mutta Jupiter on ehkä se helpoin tapa löytää se ja sitten voi vaikka, vaikka tuolta Stellariumista jostain muusta planetaario-ohjelmasta tai sitten etsiä muulta tähtikarta, mihin tämä kometan paikat on merkattu, niin suunnilleen pystyy arvioimaan sen etäisyyden sieltä. Mutta mä lähtisin tosiaan siitä, että etsitään ensin Jupiter ja sitten sieltä mennään alas oikealle ja sieltä se pitäisi löytyä. Ja se näkyy tämmöisenä pienenä, himmeänä, tuhruna kiikarilla katsottuna. En ole itse, itse kyllä sitä kiikarilla katsonut valokuvaa, on kyllä valokuvia ottanut, mutta tuota, kyllä se aika hankala sieltä, kun siinä vaiheessa, kun se on vielä kohtuullisen korkealla, niin taivas on vielä sen verran vaalea, että kyllä se mennään hukkua sinne taivaan vaaleuteen. Sehän on tässä vaiheessa liikkuu silleen suht sutjakkaasti taivaalla, että, että se paikka muuttuu, että sillä lailla ei ole helppo antaa sille mitään selkeää paikkaa, mistä se voisi sieltä, että kymmenes päivä se olisi sitten siinä Jupiterin lähellä. Ja sitten tietysti, jos nyt tälleen komeetta nälkä alkaa vaivata, ja tämä on taas vähän hankala tämä Pons Brooks, niin syksyllä tosiaan on tulossa yksi komeetta, joka saattaisi sitten todella kirkastua niin kuin paljain silmin nähtäväksi. Nyt pidetään kaikki sormet ja varpaat ja nenänpäät ristissä sitä varten sitten. Ja varmasti palataan tähän sitten silloin syksyllä. Lokakuussahan tämä pitäisi tulla oikein komeasti näkyviin jopa Suomessa ja se on sitten tämän syksyn asioita, mutta palataan siihen sitten tosiaan, milloin se näkyy, mutta Täytyy sanoa, että jos, jos tämmöistä komettaharrastusta on, niin kyllähän se näkyy jo nyt, nimittäin aamu yöllä, mutta se on niin tavattoman himme jotain, jos magnitudesta puhutaan, niin varmaan jotain 10, 11 on magnitudia, että sehän vaatii jo isommat laitteet ja valokuvausta, että sen sieltä löytyy, mutta taivaalla se on jo. Ja kesän jälkeen me ollaan varmasti fiksumpia joku syyskuun alussa tehdään. Seuraava toi tuommoinen kuukausikatsaus ja siihen mennessä olemme opetelleet lausumaan kyseisen komeetan nimenkin oikein. Mennään katsomaan planeettoja. Tässä vaiheessa nyt on Jupiteria jo vähän sieltä houkuteltu ja Jupiter on lähellä tällaista hyvin nuorta sirppiä. Ja se vähän kertoo siitä, että se on jo iltataivaalla suht matalalla. Mitäs, mikäs se on se huhtikuun planeettatilanne nyt kaikin kaikkiaan? Siinähän se oli jo. <laughs> Eli Jupiter. No siellä on Merkurius näkyy tuota vielä tässä ihan kuun alussa, paras, paras oli tässä maaliskuun loppupäivät ja vielä huhtikuun alussa sitten Merkuriusta näkee sillä auringon laskun suunnalla hetken aikaa, mutta sitten se katoaa sinne auringon suuntaan. Jupiter, se tosiaan on siellä vielä ja näkyy tuonne, no loppukuuhun saakka se näkyy, mutta sekin alkaa sitten pikkuhiljaa kyllä hukkua sinne auringon loisteisiin ne vaaleneviin iltoihin. Ja Mars, Saturnus, ne on tuolla auringon takana. Tällä hetkellä Venus yhtä lailla on siellä auringon takana. Ei siis todella voisi sanoa, että on köyhä kevät ja köyhemmäksi menee, mutta toisaalta yötkin vaalenee, ettei me edes nähdä. Ja Lohtuna on sitten se, että kun syksy alkaa pimetä, niin sitten syksyllä siellä tulee taas kyllä. Nähdään sitten ainakin Mars ja Jupiter ja Saturnus myöhemmin syksyllä, niin ne on siellä taivaalla. Että ei tätä, ei tätä köyhää aikaa kestä kuin nämä kesäkuukaudet. Sehän on meidän suhteen niin kuin aika hyvä, koska ei niitä näkyisi sieltä muutenkaan sitten, koska se tosiaan on niin vaalea se taivas. Tuossa kattelin piruuttani, hain tällaiseen sivuston, missä näkyy kaikki planeetat näin niin kuin jos katsoisimme aurinkokuntaa ylhäältä tai alhaalta päin, näkee sen, että, että, miten nämä planeetat. se on todellakin siis aurinko, tai siis maapallo ja kuu oli aika yksinään, kaikki muut on siellä jossain ihan auringon takana tai siellä sektorilla suunnilleen niin kuin auringon takana. Ei ne missään rivissä siellä ole tosiaan, mutta on vähän yksinäinen olo täällä, mutta on ainakin tilaa sitten täällä liikuskella maapallolla. Hyvä. onko meillä jotain muita? Nyt tässä puhuttiin tästä siitä, että, että kuunsirppi on siellä Jupiterin, Uranuksen ja Komeetan tienoilla 10.4., mutta onko meillä muita tällaisia vastaavia kohtaamisia tässä kuukauden aikana? Siinä tietysti ihan lähistöllä on seulas, että avoin tähtijoukko ja seuraavana yönä sitten siinä 11. ja 12. päivän nurkilla ne kuu on siinä seulasten lähellä ja se, sillä tavallaan se löytää, vaikka sekin nyt jää sinne jo matalalle ja vaalinen ilta iltataivaalle, niin se löytää sieltä. Ja sitten toinen tähtijoukko, Preseppe, mikä on tuolla Kravun tähtikuviossa, niin kuu on sitten 16. ja 17. päivän nurkilla siellä, mutta sitten siinä vaiheessa kuu alkaa olla jo niin iso ja, kirkas, että se Preseppe varmaan vähän hukkuu jo siihen kuun loisteeseen, että sitä ei kauhean hyvin näy. Että nämä ehkä nyt on tämmöiset, mitä tämän kuun kanssa Ensimmäisenä tulee nyt mieleen tämän huhtikuun aikana ja tosiaan tämä kymmenes päivä on semmoinen, mikä nyt mun mielestä kyllä kannattaa kalenteriin laittaa, että siinä, siinä jos, jos vaan sää sallii, niin etsikää paikka, mistä näkee tuonne läntisen suuntaan niin, niin taivaanrantaan kuin suinkin ja sieltä sitten yrittää, jos, jos vaan ei pilviä siellä taivaanrannassa ole, niin etsiä näitä. Todella, että kun on tämmöinen yhden illan kestävä, yhden illan juttu, missä, missä kaikki nämä taivaankappaleet on siinä samoilla huudeilla, niin toivotaan todella, että, että sää suosii. Ja onhan se nyt tietysti näin niin kuin perinteisesti, kun mennään kevättä kohti, niin säät paranee, mutta toisaalta on sanottu niin monta kertaa ja helmikuukin oli jo aika ankeessa säiden suhteen, vaikka se tilastollisesti onkin usein hyvä. Mutta hei, lähdetään katsomaan ilmakehän ilmiöitä. Keväisin Tällaisia satunnaisia, eli hienommin sporadisia tähdellentoja on pohjoisella pallonpuoliskolla tosiaan hyvin vähän. Mutta onneksi meillä on lyridit pitkästä aikaa parvi. Mitäs me voitaisiin sanoa lyrideestä? No, tämä lyriditkin, sehän ei mikään valtavan ö, mahtavan iso parvi, tähdellentoparvi ole, mutta tuossa tosiaan Viimeisiä pimeitä öitä vietetään silloin huhtikuun loppupuolella 22 päivä on maksimi aamu Parvi on aktiivinen. Siinä sanotaan viikko viikko tämän maksimin molemmin puolin 14 ja noin 30 päivän välissä. Mutta ongelmana tosiaan tänä vuonna on se, että se kuu mokoma on siinä melkein täytenä kuuna tuon maksimin tienoilla, eli sehän haittaa havaintoja sitten, kun muutenkin on vaaleita ja kuuvilla vaalentaa lisää, niin en tiedä kuinka paljon näitä ö, lyridejä sitten näkyy, että niitä on parhaimmillaan noin kymmenisen tähden lentoa tunnissa, mutta joskus sitten voi olla joinakin vuosina vähän enemmän, niitä tulee tämmöisiä tihentymiä siihen, tai ollut tihentymiä siihen soravanassa, minkä läpi maa kulkee, ja siellä sitten saattaa olla enemmänkin, mutta nyt esimerkiksi tälle vuodelle ei ole ennustettu mitään tämmöistä, ihmeellistä aktiivisuuden kasvua. Ja siinä mielessä ehkä vähän vaisuksi jää, ja Pohjois-Suomessa se jää vielä vaisumas, koska siellä on vielä vaaleampaa. Kyllä tämä tavallaan tämmöinen voi sanoa, Etelä-Suomen viimeinen tähdenlentoparvi tänä keväänä. Joo, tähänkin liittyy tietysti komeetta, niin kun vähän tuppaa liittymään. Sen nimi on G1 Thatcher. Tämä on tosiaan tämmöinen pitkäperiodinen komeetta, jolla ratakierros kestää 415 vuotta, ja seuraavan kerran se on sitten lähinnä aurinkoa suunnilleen 2280, ja käy kaukasimmillaan hyvin hyvin kaukana tuolla kaikkien planeettojen ratojen takana, ja muutenkin liikkuu aika, aika veikeällä. Veikeällä, ra veikeällä radalla, ja, ja tämä on tosiaan sitten, kun se on edellisen kerran ollut lähellä aurinkoa, niin siitä rupeaa olla jo aika kauan aikaa näin niin kuin tähtitieteellisen tutkimuksen kannalta niin, että me ei sen ytimestä esimerkiksi kauheasti tiedetä mitään, että odotetaan sitten vielä pitää se reilu 250 vuotta odottaa, niin sitten päästään katselemaan vähän, että minkälainen ydin on tällä, tällä komeetalla. Joo, tästä kun komeetosta tuli puhetta, niin voisi samalla mainita senkin, että tämä äsken puhuttu Pons Brooks, niin se saattaa olla emmokappale. Tässä joulukuussa on tämmöinen kappa tähdelentoparvi, Ei kauhean sekään ei ole kovin kirkas tai tämmöinen aktiivinen, mutta se kuitenkin maa joka vuosi, joka joulukuu kulkee tämän soravanan poikki, mikä arvellaan, että tämä on nimenomaan tämän Pons Bruksin radalle jättämä soravana ja me nähdään sitten nämä kappadrakonidissa tähdellentoparven silloin joulukuussa. Että tämmöinenkin vaikutus tällä Pons Bruks-kometalla taitaa olla ilmakehässä nyt sitten, no revontulista vähän jo tuossa, mä vähän pohjustin niitä sillä, että auringon pinnalla tosiaan tapahtuu tällä hetkellä hyvin paljon. Jotenkin muun mielestä yllättävän vähän ollut revontulia nyt tässä alkuvuodesta ottaen huomioon sen, miten, miten aktiivinen se aurinko on, mutta siellä ei ole kauheasti purkauksia lähtenyt sitten suoraan aurinko tai tänne maapallon suuntaan. Tietysti meillä on ollut paljon pilvistä myöskin täällä, ja onhan niitä välillä näkynyt, mutta että mä odotin jotenkin räväkämpää. Revon tuli talvea meille, mutta niitä on siis vielä, tässä me ollaan edelleen suht lähellä kesä, kevätpäivän tasausta, eli siinä mielessä kannattaa pitää niitä reposia silmällä, mutta mitäs muita ilmakehän ilmiöitä meillä on huhtikuussa? Kyllä sinä tietysti kun kevät tulee ja siitepölykausi alkaa, niin siitepölykehät on tämmöinen kevään tyypillinen ilmiö ja tietenkin sitten halot. Eikä me tästä halo huhtikuusta myös vähän puhuta, niin sitten ja halot on nyt näitä, mitkä voi sanoa, että aika, aika niin tyypillisesti liitetään tähän kevääseen. Miltä ne siitepölykehät niin kuin näyttää? Miten niitä voi Miltä niin kuin, miten, mikä on se havainto, mikä tehdään, jolloin voidaan todeta, että nyt näin siitepölykehän? No ne näkyy tämmöisenä kehään usein voi olla vähän värikkää, värikkäitäkin jotain värejä, värejä siinä pienenä kehänä auringon ympärille Et vähän samantyyppinen kuin halo, mutta nämä on sillä tavalla paljon pienempi läpimittaisia. Ja aika usein voi sanoa, että tämä näkyy parhaiten silloin, kun aurinko laskee. Se on jossain siinä metsän yläpuolella ja siellä on sitten sopivia puita, jotka juuri parhaillaan sitten, josta sitä siitepölyä lähtee. Ja Ainakin koivu, leppä, mänty, kuusi on tämmöisiä, mitkä tiedetään, että ne, niiden siitepöly aiheuttaa näitä kehiä auringon ympärille. Joskus myös jotain muitakin katajaa tai jotain heiniä voi yhtä lailla olla satunnaisesti. Ja se on jännä, että tämä, oikeastaan tämä kehän koko, se riippuu siitä, minkä kasvin siitepölystä on kyse. Nimittäin tämä siitepölyhiukkasen koko vaikuttaa sen kehän kokoon. Suuret hiukkaset suuret sitepölyhiukkasta aiheuttaa pieniä kehiä ja sitten päinvastoin pienet hiukkaset suuria kehiä. Ja jos näitä eri puulajeja ajattelee, niin katajan siitepöly aiheuttaa kaikkein suurimmat kehät ja sitten myös muun muassa leppä ja koivu, mutta sitten taas kuusen kehät, kuusena aiheuttamat kehät on kaikkein pienimpiä, Että ne, on, ne on, kuitenkin varsin pieniä ja niitä on usein aika hankala nähdä, koska ne on ihan siinä auringon ympärillä ja, ja siellä on sitten niin kirkasta, että siinä täytyy sitten jotenkin tämä aurinko saada vaikka, vaikka tuota sormen taakse piiloon ja aurinkolasit päähän, niin ehkä se sitten pikkuhil, pikkasen näkyy sieltä. Että on, ne on melko vaikeita nähdä, että sinne mielessä ne on hankalia, mutta kyllä niitä sitten kun todella on tämmöinen oikein kunnon siitepölykausi ja sieltä pussahtelee sitä siitepölyä puista, niin kyllä se hyvissä olosuhteissa, niin kyllä aika kirkkaatakin voi olla. Eikö siitä siitepölykehät on usein muodoltansa vähän soikeita, että jos me ajatellaan tällaisia niin kuin jääkiteiden aiheuttamia haloilmiöitä, niin ne tapaa olla niin kuin aika säännöllisen pyöreitä usein. No tietysti niissä on muutamia tulee mieleen, mistä tulee vähän soikeitakin, mutta on usein niin pystyssä olevia soikioita usein, eikö ole? Joo, kyllä, ja varsinkin silloin, kun se aurinko on siellä hyvin matalalla ja siellä roikkuu puiden vojen päällä, niin aika usein se on soikea. Ja se juuri johtuu siitä, että nämä siitä ne ei sitten ole mitään tämmöisiä pyöreitä tai, tai e, symmetrisiä sillä tavalla, vaan ne sitten näiden siitepölyhiukkasten kun ne asettuu tietyllä tavalla, niin ne saa juuri aikaan tänne, että tämä kehä on sitten soikea. Siis harrastaako ne jotain kuviokelluntaa siellä? Ilmeisesti jotain tosiaan, ja sehän olosuhteista riippuu, että jos on kovin semmoinen tuulinen keli, niin eihän sitä silloin tämmöistä paksua pilveä edes. Kuitenkin, kuitenkin vaatii sitten semmoisen aika, sanotaan niin tyynen olosuhteen siinä mielessä, että se säilyy se semmoinen tiheä siitepölypilvi siinä, minkä läpi tämä valo kulkee. No hyvä, mutta mennään nyt katsomaan sit siitepöly, siitepölyhiukkasista jääkiteisiin, eli huhtikuu Yksi vuoden parhaita kuukausia halojen havaitsemiselle. Mistä tämä johtuu? Se on ihan, voi sanoa, säistä kiinni siinä mielessä, että nyt tosiaan tämä sää on suotuisa sille, että meillä on tämmöisiä, sanotaan niin kuin yläpilviä huhtikuussa. Ja ne on päivä taivalla tietysti, kun aurinko nyt paistaa ja on tämmöinen, ei ole semmoista paksua alapilveä, me nähdään sitten näitä paljon paremmin, ja juuri tosiaan tämä, voisi sanoa, että paras aika on tuosta maaliskuusta toukokuuhun, että maksimi yleensä on tuolla ollut huhtiku huhtikuun loppupuolella, huhti-toukokuun vaihteessa, ja tämä sitten tosi vaihtelee vuodesta toiseen, ja välillä on niin, että joka melkein joka päivä tuntuu, että niitä haloja näkyy toisinaan sitten menee pitkäkin aikaa, että ei ole. niitä kannattaa aina kun ulos menee ja aurinko paistaa, niin katsella sinne taivaalle, että näkyykö siellä. Ja tietysti silloin kun nämä haloilmiöt äityy oikein kunnolla, että niitähän näkee niin ympäri taivasta menee näitä ilmiöitä, mutta sitten yleisimmin on tietysti sillä auringon suunnalla tämä, joko tämä kehä 22 asteen rengas siinä auringon ympärillä tai sitten sivuauringot eli auringon sappi, niin nämä on ne kaikkein yleisimmät, mitkä kyllä melkein aina, jos tuolla sopivaa yläpilveä on, niin tämmöisiä näkyy. Eli kun vaan taivas on jotenkin silleen sopivasti samea tai siellä on sellaista harsoista, ohkasta pilveä tai kuten minä tykkään sanoa sopivan näköistä töhnää, niin sitten on ikään kuin siellä selvästi on jotain sellaista, missä, missä mistä nämä valonsäteet voi sitten kimpoilla siellä ja tuottaa meille näitä haloja. Muistelen, että viime kevät 2023 itse asiassa oli aika, se huhtikuu oli aika, aika, heikkoa, että sitten vasta niin oikeastaan toukokuun puolella rupesi näkymään paremmin, paremmin haloja. Näitä haloja näkyy myöskin kuun ympärillä. Mites tota, kannattaakohan tässä huhtikuussa, miten niitä kuun haloja nimenomaan bongailla, koska täysikuuhan on aika matalalla jo näin huhtikuussa, melkeinpä kesäasemissa. Ja toisaalta sitten tarvitaan se kirkas kuu siihen niin kuin ruokkimaan näitä haloja. Eli kannattaisiko kuitenkin ehkä enemmän vielä vähän panostaa tähän päivätaivaan havaitsemiseen, mitä sanot? Kyllä, ne kuitenkin, ne kuun aiheuttamat halot, ne on sanotaan, kohtuullisen harvinaisia nähdä, että vaikka niitä on, mutta ne on sen verran himmeitä, että niitä ei sillä tavalla kauhean helposti sieltä bongaa. että No totta kai aina, jos sopivaa töihin sillä taivaalla on, niin kannattaa katsoa, että jos näkyy. Että on se kuitenkin erikoisempaa nähdä kuun ympärillä tämä halo, kuin, että nähdään auringon ympärillä. Ja kyllä ensin sanoa, että joku tämmöinen, kun näitä jonkun aikaa seuraa, niin tulee semmoinen takapuoli tuntuma, että kun näkee minkä näköistä keliä tuolla taivaalla on, niin jo arvaa, että nyt siellä saattaisi olla haloja, että se joku tavallaan tämmöinen tuntuma tulee siihen, että nyt kannattaa ruveta tarkemmin katsomaan, että olisiko siellä jotain. Mutta sanotaan nyt, että ollaan päiväsaikaa liikkeellä ja siellä on sopivaa töhnää taivaalla ja näyttää sieltä, että siltä, että siellä niin kuin haloja on edes jonkun verran, niin miten, miten, itse toimisit nyt sitten, miten havaitaan haloja ja, ja mihin ne kaikkialle kannattaa katsoa? No ihan ensin niin kannattaa katsoa sinne auringon suuntaan, niin mennään semmoiseen paikkaan tai vaikka kädellä jotenkin saadaan varjostettua, että se aurinko ei paista suoraan silmään. Ja sitten sinne heti näkee kyllä, että onko siellä rengasta auringon ympärillä. Ja sen jälkeen sitten ruvetaan katsomaan, mitä muuta sieltä voisi näkyä. No ensimmäisenä sitten, jos siellä sivulla näkyy sitten kirkastumat, eli nämä sivuaurinkot, ne on sitten ne kaikkein yleisimmät. Mutta sitten tosiaan siellä saattaa olla vielä tämmöinen paljon isompi rengas, joka on sitten usein paljon himmeämpi. Jos se näkyy, niin silloin voi ruveta jo katselemaan sitten vähän sinne kauemmas sivulle. Näkyykö siellä jotakin ja joskus siellä on sitten ihan tämmöinen, sanotaan ympäri taivaan menee tämmöinen niin sanottu horisonttirengas, mikä sitten ihan siellä selkäpuolellakin menee ja ne on aika usein sitten tämmöisiä todella mahtavia halonäytelmiä, missä sitten siellä niin kuin auringon suunnalla on kaikkea muutakin. Ja tämmöinen, tämmöinen on tuota, niin kuin tämä menu, että katsotaan ensin siellä, onko siellä mitään kirkasta tai mitään selkeää auringon suunnalle ja sitten ruvetaan vähän katselle ympärille. Mut sitten yksi, mikä aika usein unohtuu ja mikä kannattaa katsoa aina ja silloin, kun aurinko ei ole liian korkealla, eli lähinnä aikaisemmin aamulla ja vähän myöhemmin illalla, senitin eh, ympäryskaari. Se on ihan suoraan tuolla pään päällä usein semmoinen. Siinä on jopa värejä näkyy, saattaa näkyä jonkun verran. Se ei vaan näy silloin, jos aurinko on yli 32 astetta taivaanrannan yläpuolella. Eli keskipäivällä sitä ei näe, mutta se näkee silloin tosiaan, kun se täällä alkaa iltapäivään mennä pitemmälle ja aurinko laskee alaspäin. Niin jos on haloja, niin kannattaa sinne ylös aina katsoa myös, jos tämä Zeniten myös näkyisi. Kyllä, ja nyt sitten, koska tässä osana tätä halo-huhtikuuta, joka on siis, on Ursan piirissä ilmakehän optisten ilmiöiden harrastusryhmän koordinoima tämmöinen havaintotempaus, niin kannattaa ottaa kuvia ja tosiaan ottaa nyt sitten, kännykkäkuvat on ihan hyviä, mutta myöskin tota noin, niin sitten jos ottaa ihan tällaisen järjestelmä kam kameralla, niin kannattaa ottaa ä, tiedostomuodoksi niin sanottu RAW, missä ei ole yhtään pakattu sitä, vaan se on ihan se raakakuva. Koska sitten jos sattuu olemaan nimenomaan, että siellä näkyy vähän useamman muotoisia haloja taivaalla ja siellä saattaa silloin olla jotain harvinaisuuksiakin mukana, niin lataa näitä kuvia tuonne taivaanvahtiin. Sieltä löytyy oma lomake sille, halot-lomake. Ja niitä raw-kuvia sitten laittaa sinne, koska jos oikein hyvin käy, niin saattaa olla, että löydätte kokonaan uuden halomuodon. Niitä tekee harrastajat tällaisia uusia havaintoja. Aika usein verrattuna moniin muihin taivaan ilmiöihin. Eli, eli siinä mielessä, jos maine ei nyt mammona, mutta jos maine kiinnostaa, niin kannattaa muistaa ne RAW-muotoiset raw kuvat ja tosiaan lisätä niitä sinne taivaanvahtiin. Joo, saat, saattaa sinne parhaimmillaan saada oman nimensä sitten tähän, että nimetään sitten tämä uusi harvinainen haloilmiö sitten löytäjänsä mukaan. Mutta tosiaan se valokuvaaminen sillä tavalla on hankalaa, että tämmöisen on normaali objektiivin, tässä on, tai on vaikka kännykän kuvakenttään, niin siellä se mahtuu kyllä se auringon ympärillä oleva 22 asteen rengas, mutta sitten kun se haloilmiö on tuolla ympäri taivaan, niin kyllä sinne melkein sitten pitäisi kalan objektiivi olla, jos haluaa kaikki kerralla yhteen kuvaan, että niitä tosiaan kannattaa sitten näitä kuvia ottaa niin eri, eri puolilta ja sieltä sitten saattaa tosiaan näitä hyvin himmeitä halon osia tulla näkyviin. Nämä on tosiaan kaikki ne harvinaisimmat halot on usein tällaisia, niin kuin ne on niin himmeitä, että ne tulee vasta sitten vähän niin kuin kiusaamalla ja kuvan käsittelemällä saadaan esiin, että ne ei paljalla silmälle välttämättä näy, että jos vaan näkyy vähän niin kuin monipuolisempaa halostoa siellä taivaalla, niin, niin ottaa sitten vaan, vaan, kuvia ja sitten myöhemmin vasta niistä, vaikka paljalla silmällä ei hiffaiskaan sieltä mitään jossain kohtaa, niin se voi olla, että siellä kuitenkin piilottelee tämmöinen hyvin, hyvin harvinainen himmeä halo. Ja tietysti aina täytyy muistaa, että vaikka itse ei tunnistakaan näitä, kun sinne taivaan vahti, niin kyllä sitten siellä moderaattorit ja, ja nämä jotka harrastaa, niin ne kyllä tunnistaa sitten ja kertoo siinä, että mitä kaikkia haloja siinä kuvassa näkyy. Tämä on ihan totta joo. Itse ei tarvitse osata löytää niitä harvinaisimpia haloja, että usein se on sitten nimenomaan nämä moderaattorit ja aktiiviharrastajat, jotka sieltä pystyy näitä löytämään, näitä harvinaisempia haloja. Mutta hyvä, erittäin hyvää halohuhtikuuta ensinnäkin kaikille ja sehän tarkoittaa sitä, että, että on hyvät havaintokelit sopivasti, mutta ei liikaa töhnää taivaalla. Ja tähtitaivas nyt luikertelee vielä tässä tajuntaanne joskus tuossa toukokuun aikana, koska nyt saadaankaan, me olemme niin jo kesäteloille asettumassa, että ei pysty sanomaan, en ei ole heti kuun alussa, mutta siinä toukokuun alkupuolella varmaan tulee vielä kesäspesiaali, joka tehdään joka vuosi sitten näistä tulevan kesän Taivaan tapahtumista pakettina ja varsinaisesti sitten jatketaan asioita syyskuussa. Erittäin, erittäin hyvää kevättä kaikille!